Terve! Nyt on reissuun lähetty. Eilen piti jo lähteä, mutta lähinkin sitten tänään. Lyhensin vähän se Anopin kyyvillä tulin tähän Muuramen Isolahteen. Kiitos vaan Anopille kyyvistä. Tästä olisi nyt tarkoitus kulkea seurata tämmöistä mehtätietä vähän matkaa. Tuossa vähän matkan päässä tulee sitten yksi Euroopan vanhimmista luonnonsuojelualueista, Tikkamäen vanhojen metsien suojelualue. Kulkee niitten läpi ja katsoo minkälaiselta se oikeasti vanha mehtä näyttää. Ja tänään semmonen, ei oo pitkästi. Olisikohan 10 kilometriä ehkä. Vähän reilu. Ja sitten huomenna mulla on sauna varattuna tai saunamökki vuokrattuna. Hangasjärvi nimissä paikassa. Siellä sitten toinen yö. Vaimo tulee kaveriksi huomenna sinne. Toivottavasti keli pysyy hyvänä. Melko kovia sateita on luvannut. Nyt on ihan aurinko paistaa. Nätti keli. Saa nähdä. Ei siinä mitään, ruvetaan pistämään jalkaa toisen eteen, niin päästään joskus perillekin. Kiire ei oo, kello on 9:30, että ei tarvii juoksemalla mennä. Joo, nämä metsät on ollut kirveen koskemattomia 160 vuotta suunnilleen. Se on paikotelle hankalaa tuo kulkeminen, kun myrsky kaatanut näitä puita ja tietysti lahottaakin kaatuneita. Niin niitä joutuu sitten pujottelemaan. Toki kaunistahan täällä on. Rauhallista linnut laulaa, ei juuri kuulu mitään ääniä, ylimääräisiä ääniä. Tämä on siis Tikkamäki. Tästä Tikkamäestä tuolla menee tie vähän matkan päässä, niin mä käppäilen siihen. Ja sitten toiseen vanhaan metsään, eli Kuusimäki. Se kuuluu tähän samaan niin kuin suojelualueeseen. Siellä on Suomen suurin kuusi esimerkiksi. 45 metriä pitkä. Nurin tosi, se kaatui yhdessä myrskyssä joskus muutama vuosi sitten. Mutta joo, on tosiaan turhia ääniä juuri kuuluu. Se olisi tauon paikka välillä. Tämä muuten. Tässä oli Suomen suurin kuusi. Se kaatui, en muista minä vuonna, mä voisin laittaa vaikka tähän videoon se. Minä vuonna se kaatui. 44-45 metriä
korkea oli silloin. Onhan se valtava. Tuossa kun katsoo tuota kantoakin, niin tuo kannon säleet on tommosia 3 metriä korkeita varmaan. Hienoa metsää täällä. Tää on. Toi Tikkamäki oli vähän hankalampi kulkunen. Mä siellä pienen matkaa vaan kulin sitä mehtää pitkin. Palasin sitten siihen mehtätielle. Tässä on mukavampi kulkea. Tästä menen tätä polkua seuraan tonne Kuusimäen tielle ja siitä sitten jonkin matkaa etin jonkun majapaikan mihinkä vein. En vielä tiedä yhtään mihinkään. On tää vaan hieno mehtä. Muistaakseni 1911 on suojeltu tämä Kuusimäki. Tässä on vieressä Tikkamäki, missä käytiin justiin. Sitten on vielä Kirkkokangas Jyväskylän suuntaan päin. Tämmösiä vanhoja luonnontilaisia metsiä. Tää on erilainen, mitä tottuu talousmetsiin, että tää on paljon isoa puuta ja vähän on semmoista ryteikköä, että helppo kulukusta. Mutta sitten nämä kaatuneet puut, täällä ei siirrellä näitä kaatuneita puita edes polulta pois, niin niitä on paljon ja niitä saa väistellä ja ne voi olla paikotelle hyvinkin hankala kävellä. Mutta äänimaailma on hieno, on semmoista hiljasta ja korppi tossa huutelee ja joku tikka kolkuttelee tuossa vieressä. Joo. Tämmöstä metsää tässä on ilo kulkea. No nyt se rupes sataamaan. Aika kovasti tulee. Pistin tuossa sadesuojan rinkkaan ja sadettakin teille päälle. Ei oo pitkä matka onneksi enää. Täytyy talsia teltan pystytyksiä. Tässä kai se olisi leiripaikka. 15 kilometriä suunnilleen on kävelty. Tähän meinasin tehdä leiri. Suunnilleen tasasta on. Tästä ei huomenna pitkä matka ole sitten tuohon Hangasjärvelle kävelee. Joo, ei muuta kuin telttaa pystyy ja sitten rauhoittumaan. Kello nyt ei ole varmaan vielä kuin 12 päivällä. On se vähän edes. Onko se yksi jo? Aika vauhilla tulin tuohon. Mutta joo, ei sinne mitään. Katsotaanhan illan mittaan, jos sade helpottaa. Saa nähdä helpottaa. Jos ei hellitä, niin täytyy pysyä tellassa sitten. Jes.
Teltta on nyt pystyssä. Siinähän se. Nyt ei muuta kuin ruuat likoamaan ja kahvinkeittoon. Sadekin tuntuu jo hiljenä. Ehkä kirkastuu jopa. Jes. Sai kuorivaatteet heittää pois. Nyt se taas meinaa vähän tiputella. Eipä se mitään. Ihan mukavastihan tuo matka meni, ei siinä. Sopivasti satokin vasta ihan loppumaan. Evästä pitää tehdä nyt on tämmönen ite kuivattu pastaa ja jauhelihaa ja tomaattimurskaa. Semmonen pastamössö. Se on ihan... Sekoitin kaikki aineet silloin tekovaiheessa ja sitten kuivasin. Toimii silleenkin. Ehkä ei säily ihan yhtä hyvin kuin jos olisi erillä. Mutta näyttäisi ennallistuneen. Ei siinä muuta kuin lämmitetään ja napaa vaan. Maistetaanpas. Kyllä, ihan ruoalta maistuu. Just kehui vaimolle yksi päivä, miten on niin huolellinen mies, kun untuva takki on säilynyt reijittä, niin ei oo enää. Keittelin tossa kaasulla ja säädin, niin se oli niin kovalla, että se puhalti sieltä alta. Poltti pienen reijän tuohon. Semmosta se on. Tätä kannattaa muuten ilmastointiteippiä, Jeesus-teippiä olla. Mulla on tossa kävelysauvassa aina kiedottuna. Se ei niinku vie tilaa mistään. Tää on hyvä. Mä nyt vaihan tähän kotona semmosen kangaslaastari sitten, mutta väliaikainen ratkaisu ei tuu. Ei tuu untuvat pihalle. Joo, ruoka oli oikein hyvä. Parempi kuin ootinkaan. Se oli ihan kuin tuoreena saman makusta. Mä aika vähän ite oon tehnyt noita kuivattuja. No hernekeittoja ja pastahässäkkään toi jonkun verran. Mutta joo, ei siinä mitään. Jatketaan, josko selvittäis haavereita. No niin, ruuat on nyt syöty. Vuorossa on kulkuri-iltakalja. Vermont Neipa. Maistetaan. Oikein hyvä. Joo, tältä illalta nyt ei varmaan muuta. Kello nyt ei vielä paljon oo 6 repiä. Mutta tässä nyt en meinannut iltakahvit ehkä juoda. Jotain pientä evästä saatan vielä napata. Mutta mitään semmoista, mitä vittis kuvata, niin ei varmaan. Ellei nyt jotain elukoita tähän rynnin, niin kaivan kyllä kameraa.
Joo, huomenna tästä sitten puikkaan tonne tielle. Mitähän tästä olisi 2 kilometriä maksimissaan siihen Hangasjärvelle. Siihen puikkasen sitten ja siellä saunaa lämmittää ynnä muuta. Joo, mutta ei siinä muuta. Katsotaanhan huomenna aamusella, kunhan mä tuolta nousen. Niin jatketaan matkaa. Huomiseen. Huomenta. Yö meni mukavasti. Sato aika kovaa, heräsin monta kertaa. Nukuin kyllä tosi hyvät unet, menin jo 8 jälkeen nukkumaan. Ja kello on nyt jo 9:30, että just vasta nousin. Ei siinä mitään, aamupala. Sitten kohti Hangasjärveä. Toimintaa. Perillä. Joo, tossa näyttää olevan porukkaa tuossa mökillä. Niin eipä se mitään. Ootellaan tässä. Jos vaikka ruokaa laittaisi. Tässä olisi tämmönen tulipaikkakin, mutta saa nähdä miten tuo metsäpalovaroitus, onko se voimassa. Se on kyllä sadeillut aika lailla, mutta eihän se aina sitä sano. Kuivaa on ollut, niin se hetkessä kostuu. Joo, ei se ollut pahaa se kävely. Tyyliin 2 kilsaa siitä leiripaikasta. Tyyntä on. Täytyy käydä kattoo tätä puroa tossa myöhemmin, että minkälainen on. Siinä on rapua. Jokirapua jonkin verran. Illalla käydä lampun kanssa kurkkaan, näkyykö niitä liikkeellä yhtä. Joo, ei siinä mitään. Ootellaan.
tuleet tein. Katoin sääennustetta tai niitä varoituksia, niin Keski-Suomesta on poistunut tuo metsäpalovaroitus. Ei ole nyt täällä mitään varoitusta. Mä voisin yhden vinkin näyttää tässä, kun tämä sytytystikku, kipinätikku. Tällä on joskus vaikea saada tulia tehtyä. Pitää olla tämmöistä hyvin hienojakoista sytykettä, minkä laittaa alkuun. Mäpäs näytän yhden kikaan, mitä voi käyttää, jos tälleen tulipaikalle osuu. Katsotaan. Eli tää kikka on niinkin yksinkertainen, että otetaan vanha hiili. Ja tähän hiileen, kun no nyt ei vielä lähtenyt. Hiileen kun lyödään kipinä. Niin me saadaan siitä puhalleltua tulet. Erinomaisen hyvä kikka. Tuo on myös hyvä. Tää nyt on vähän tämmönen turha iso ehkä jollekin kevyt retkeilijälle, mutta tuo onnistuu ihan pienelläkin tikulla tuo. Tommonen vanha hiili, kunhan se ei ole märkä. Kunhan se on kuiva, niin silloin se siihen saa tuon kipineen ja sitten puhaltelemalla sitä pystyy isontamaan ja siihen vaan tuotetaan jotain päälle, niin tulet on taattu. Joo, mikäs täällä mukava rauhallista. Tossa on mökkejä tässä toisella puolella järveen, niin siellä joku lauantain ratoksi huuottaa lehtipuhallinta, mutta ei anneta se häiritä. Rauhallista on muuten kyllä. Hieno paikka. Vielä olisi 5 tuntia ennen kuin mökki on minulla. Mutta mikäs tässä on ootellessa? Tässähän tää olisi tää mökki. Tässä on sauna. Tuossa on yöpaikka, takkahuone. Vaimo tosta kohta ilmestyy. Pistetään ruokaa tulemaan sitten. Sitten sauna lämpöiseksi. Tässä kahtelin, niin kuikka on tuossa toisella puolella. En edes yritä kuvata, se on tuolla objektiivilla turha yrittää. Näyttäisi, että pesää saattaa pian olla. Se on tuossa ihan rannassa. Se yleensä pesii tuohon hyvin lähelle vettä, kun se on niin huono jalakainen kuikka. No, keli on pysynyt ihan kohtalaisen hyvänä. Ei sadaa vähän tuuleksi. Mutta katsotaanhan, josko sitä uimaa uskalta. Saa nähdä. Kylmältä tuntuu vesi. No niin, katsotaanpas tää mökki. Siinä on peti. Parit penkit on tai tuolit siinä ja avotakka. Ai että. Semmonen on mökki. Vaimo jo saapuu. Katsotaanpa sauna vielä. Siinä on sauna, oikein kunnon kiuas. Hyvän näköiset lauteet. Semmonen mesta. Tämä on Pohjoisen Korpilahden yhteistyöyhdistys muistaakseni. Jos sanon väärin, niin pistän tohon. Eli Poko Korpilahti. Sen hallinnoima Metsähallitus kai tän omistaa. Ja mä laitan tuohon videon kuvaukseen linkin, jos joku on kiinnostunut tulemaan. Tää oli olikohan tää 100 € 2 henkilöltä yöltä. 5 seuraavaan päivään 3. Ei ole kaupallinen yhteistyö, mutta hyvää työtä ovat tässä tehneet. Tää oli hirveässä kunnossa silloin aikanaan tää sauna ja tuo mökki, niin ovat korjanneet sitä ja sieltä vaan varailemaan, jos siltä tuntuu. Tuossa tapasin äsken, joka kävi tarkastamassa siisteyden, niin kehu, että on täyttä ollut viime vuosina.
Mutta ei siinä mitään, me ruvetaan tekemään vaimon kanssa ruokaa ja sitten saunan lämmityksen. No niin, nyt on sauna lämpeämässä. Ruuat on syöty. Olusia aukastaa. Nyt tässä ruvetaan illanviettoon. Katsotaanhan huomenna sitten vielä loppupuheet tähän hommaan. Ei muuta tältä illalta. No niin, satamaan rupesi. Aamupalan teossa. Vähän kuppinuudelia ja kahvia. Ei mitään, hieno reissu oli. Vaimon kanssa yön myöhälle istuttiin tuossa avotakka tulee loisteessa. Höpistiin ja istuttiin. Jos tosiaan kiinnostaa Hangasjärvelle tulla, niin siellä on kuvauksessa linkki Oko Korpilahden sivuille, mistä voi varauksen tehdä. Tässä on tämä saunamökki. Tässä 2 ihmistä pystyy majoittumaan. Sitten tarjoavat, että tentsilleen pystyttävät tuohon. En muista hintoja, en ole niin tarkasti perehtynyt. Semmonen on mahdollisuus. Sitten tuo iso mökki. Siihen nyt mahtuu varmaan 20 ihmistä. No 10 ihmistä varmasti mahtuu hyvin yöpymään sinne.
Jos ei halua vuokrata, niin tässä on tulipaikka, missä istui eilen. Se on vapaasti käytettävissä. Siinä voi tulla ihan ilman maksamatta mitään. Hieno paikka, suosittelen. Varsinkin jos Keski-Suomessa asut ja edelleen. Ehdottoman hieno paikka. Tikkamäki ja Kuusimäki myöskin näkemisen arvoisia, suosittelen käymään. Ei ole hankalan matkan päässä. Ja tosiaan, niin kuin taisin aikaisemmin sanoa, niin yksi Euroopan vanhimmista luonnonsuojelualueista, että ei ole joka nurkalla tuomosta. Siellä on, muistaakseni 160 vuotta on saanut olla metsä ilman, että sitä on hakattu tai edes siirretty kaatuneita puita. Siellä on saanut lahota, siellä on erikoisia kääpiä ja hyönteisiä, näin sen toukohäränkin siellä. En tiedä onko harvinainen, mutta ainakin harvemmin itse on nähnyt. Aion kuvata ehkä videon, missä keskityn siihen Tikkamäen alueeseen, käyn kulkea sen ja yövyn siellä matkalla jossain. Tikkamäessä ei käsittääkseni saa yöpyä, se on suojelualue. Sitten se Kuusimäki myös tarkemmin. Siinähän on polkuvaa ihan pienen matkaa, että mä kulin sieltä ylältä alas polkua pitkin, nyt en lähtenyt. Olen käynyt siellä kyllä tutkimassa. Siellä on kaikkea erikoista kääpää ja vaikka mitä. Niin ehkä joku kerta kuvaan sen sitten. Keskityn pelkästään niihin kahteen. Nyt oli vähän niin kuin menojalkavipatti, niin piti kävellä. Ja onneksi kävelinkin, se sade olisi ollut ikävä sitten. Eikä siinä olisi voinut kuvatakaan, ainakaan järjestelmäkameralla. Joo, mutta myös siivotaan mökki. Syyvää, juodaan kahvit. Sitten painutaan kotiin päin. Katsotaanhan seuraavalla kerralla. Ei ihan juokaan mitä seuraavaksi teen, mutta jotakin köhellän kuitenkin. Morjesta vaan.